Tuleekin sitten. Hyvä. Että ihan tylsäksentää me. Älä ammu. Ohi! No voi helvetti, sehän väistelee niitä. Ammu se projektori, perkele! Vai mikä onkaan? Mitä ei tapahdu, kun pistelee? Noin. Se oli sen kaverin loppu. Se on russia ilmeisesti, kyllä. Mutta mitään muuta. No niin, toi tietenkin. Kyllä se ottaa vähän area-efektiä toi kyky tai taika. Nyt pitää muuta perääntyä. Sinne, mene! Wow! Lisää orchereita. Vai onks tää se pelkurakas karku äsken? Maybe so, nyt se kuolee. Mitäs siinä on jotain pulloja? Ja totta kai mun pitää heittää ne maahan, mutta vaikka sitä on myrkyllisiä kaasua, niin jas. Jaa, mä oon sellaista ilmeisesti aika tehoton, löysä. Löysä lölle. Kuolee saman tien kuin osuun. Sinä huudat niin. Dark makeja siellä. No ei oikein teho, kun ei saa kunnon lyöntejä aikaisessa. Mitäs tää sun kaveri tässä maassa? Jos se kuolis vaikka. Entäs siellä? Dark make! Et sä saa kuvalla? Nyt se olikin heikko se mitään muuta. Ei se tippu. Noni. About fucking time. Kuolihan se. Vai kuoliko? Kaksi kertaa selkään. Ouch! Totta vähän sattu. Hieno temppeli kyllä, pakko myöntää. Mitäs täällä oikein on? Häkkejä. Ei mitään muuta. Eihän tännekään pääse. Se on ollut jotenkin ovella. Tossa on muuten siinä tehty boksi, joten katsotaanko se sisällyttää mitään. Mana potion, health potion, mana potion. Kumpaa suuntaa? Oikealle vai suoraan? Voisin melkein kuvitella, että meidän pitää mennä suoraan, joten jatketaanpa sinne pain siis. Siis just sinne toiseen puoleen, minne ei pidä mennä. Ai ja. Nää on kyllä aika kestäviä jannuja. Mutta katsotaanko kestäviä tän jälkeen. Entäs toinen? Oi. Niin paljon meni ohi, että mä en tiedä mitä tapahtuu. You can't carry more items. No, käydetään yks tommonen. Saadaan täyteen. Mikä se on? Scroll of Telekinesis. Sekin kyky mulla on, että mä en sitä juurikaan tarvi nytten. Jotenka. Jatketaan tätä oikein puolen paikan tutkimista, jos täällä oikeesti on joku. Heille, mitä helkuttia se juoksee karkuun? Taste my fireballs. Kato, kun se on tehokasta aika, kun se on. Holy shit! Noin! Ohi meni. Ei tässä paljon kuluta manaa mun mielestä. No ei juurikaan. Aika hyvä taika kyllä. Help! There's no help available. Ui, sootu. Nyt pitäisi käyttää tää Adrenaline Strike tohon nopeasti, että se kuolee. Jep. Mitäs täältä löytyy? Muumioita. Muumioita Timon pumpasta. Mikäs siinä? Endless Quiver. Siis quiveri, jossa on loputtomat nuolet ilmeisesti. Sen olisi voinut saada aikaisemminkin ainakin teidän mukaan, joten se nyt ei varmasti minua juurinkaan hetkauta. Siis minkä minä tutin sut maasta? Scroll of Freeze. Heitä nyt pois se jo. Ai jaa, niin. Tää kaikki Scroll of Freeze heittää pois.
No, sinne meni. Sinne meni Scroll of Freezit. Battle of Berry Juice. Oh shit, that's so delightful. Mikäs siinä? Joo. Näitä voi siis lukea. Mutta ei niitä tekstejä ilmeisesti. Mitäs täällä? Kauhean sokkela. Tänne ilmeisesti pitääkö tänne mennä, kun tuossa on tommonen nuoli. Vai sitten sinne yläkertaan, jossa oli rappuset. Se on jotenkin näette semmoset paikat, että sinne pitää mennä. Mut ensimmäiset totta kai tutkia ne paikat, missä on jotain mielenkiintoista, niinku tuo Endless Quiver. Provides infinity supply of arrows once carried in your inventory. Noni. Jahas. Voinkaan mä mitenkään tappaa näitä. Siinä on reikä. Ei mene reiästä läpi. Ei mene reiästä läpi joo. Mitäs tää yläkerros oikein on? Yläkertaako johtaa alakertaa? No, täällä on lisää. Don't move, buddy. Ha! I'm not your buddy. That's the problem. Onks mun seläs joku vihu? Sinne vaan. Tämä on sen puoleen huono juttu, että... Tää on taas tämmönen Elite Guard. Joka ei osaa yhtään mitään. Pikkusella väistelyllä tämäkin hoituu suoraan, vaan minkälaista ongelmaa. Jep. Eli siis tää johti vaan toiselle puolelle. Naija. Annapa se kutosta aika sieltä. Vai mä oon Deadmani. En sen tää hiimen jo. Onks tehokas taika? Onko tehokas taika? Mitä mieltä oot? Mitä? Häh? Mitä mieltä? Tässä se! Ammu se! Double kill. Double kill. Vieläkin. Se ei ollut... Wow. Tuo on aika törkeä. What was that? Fua! Täällä on aika paljon porukkaa. Health potioni, mikä toi jo? No en mä tarvi sitä, kun mulla on täynnä ne jo. Ja mulla on healthitkin täynnä, joten... Sitä ei tarvita juurikaan sitten. Chef Distributor, blablabla, mikä toi jo? Joku kirja. Siis... Lightning Boltikin... Näitäkin mulla on, niin siis ihan taika. Mä en tarvit noita scrolleja ollenkaan. Vähän berry juicea sieltä... ...punkan alta. Mikä se oli? Ei se toi ollut, kun siis joku kirja, tämä. There are thus conflicting prophecies treating the inflection point of the apothesis. However, it could similarly be argued that these seemingly differing propagations... Joo. Nyt tuli kyllä niin vaikeet sanoa, että meidän ton pois. Oli... ihmeellisen pitkiä sanoja, jotka varmasti osaisin lausua, kun vähän miettisi mitä sanoo, mutta... Nyt on niin kiire, ettei pysty. Pakko jatkaa eteenpäin. Pakko puskea eteenpäin. Jaa! Siellä on vipu. Oi no näitä! Ui perkele! Ei. Älä tuu lähemmäs. Älä tuu yhtään lähemmäs. Ei. Ui kun mä en näe mitään tän fireballin läpi. No pitäis olla heikkoa, mutta... Ei oikein näytä siltä. Potkasin pois. Oi! Miksei se ammu? Wow! Kaverit vähän leensi. Se kuoli siihen. Miljoonan pillun palasiksi. Mitä se toinen tyyppi? Joo, sekin kuoli. Hyvä. Se oli vähän törkeä lopetus semmoselle tyypille. Mä sit ois voinut käyttää kenties tätä aseenvoimaakin, jos ladata näitä mana potionit tai manat. Mutta ilmeisesti en sitten tainnut semmoista kaikkea käyttää. Ei se mitään. Jatketaan sinne minne pitää mennä. Eli juurikin tänne. Into the mines. And deeper into the castle. Tai mikä tää onkaan tää paikka. Jonkinlainen temppeli maan alla.
jos nyt mentäisin sitten vaihtamaan taas sectionia tässä chapterissa. Näin. Kästi. Jos nopeasti lataas. Lataa. Ei kestä yhtä kauan. Mene. Nyt. Hei. Top. Kyllä. Help me! No! There's no help. Get away from me! Get away from me! Killing civilians! Sorry. Ei se yleensä ole hauskaa, mutta nyt se on. Battle of Berry Juice. Lisää limsaa ja mehua. Törkeä kaveri, kun käy pöllit toisten juomuvarat. No sehän on wizardi, se ei välitä mistään mitään. Se kusee kaikkien päälle. Johon se jonkinlainen library, kirjasto. Stop right there or I kill you. Metsäsin alas.